juksasit näitä. Joo. No miksi sä sinne menit kertoa sitä sitten? No kun mä luulin, että... Kai sä huomaat, että se on nyt jotenkin ihan... Minä tiedä. Se tuli tuohon räyhää tuohon oven suuhun ja nyt toi äskeinen toi tuossa noin... Se heitteli vaatteet tuohon lattialle. Niin kuin se oli yhtäkkiä mun syy, että mä oon epäkohtelijan ja kierroin ihminen. Okei. Okay. Mä tiedän. Mä käyn tupakalla.